Moikka, mä oon Samira ja mä tulin ilomielin kertomaan näistä asioista lastensuojelussa, mitä voisi niinku muuttaa, lisätä. Ja mä aloitan Auta lasta -hankkeessa veturina. Joo. Mä niinku haastattelin myös mun kavereita, ja, jotka on tälläkin hetkellä lastensuojelun asiakkaita. Tai sitten ne on joskus ollut, ja me mietittiin yhdessä, että mitä asioita voisi muuttaa. Ja tärkein, meidän kaikkien mielestä tärkein, oli se aito kohtaaminen, koska nuori huomaa tosi helposti, jollei se kohtaaminen ole aitoa, ja siitä se kaikki, niin kun se yhteistyö alkaa. Että se kohtaaminen pitäisi olla aitoa. Ja sitten se lapsen osallisuus asioihin, jotka vaikuttaa hänen elämään, että niiden, niin kun heidän mielipiteet pitää ottaa huomioon, ja myös näyttää, että heidän mielipiteet toteutuu, koska ne luottaa vielä enemmän ja tekee vielä enemmän sitä yhteistyötä. Että jos he toivoo asioita ja ne ei toteudu, mikään niistä ei toteudu, tietenkin niitä asioita, mitkä on mahdollista toteuttaa ja kuulostaa järkeviltä, mutta jollei mikään asia toteudu, niin he menee vaan kauemmas ja kauemmas, ei ne sitten kunnolla sitä yhteistyötä tee. Et se on sitten tosi vaikea, että mennä yhteistyöhön. Ja on myös asia, mitä ei ole paljon otettu huomioon, se on se tulkki. Se on niin kuin häirinyt tosi paljon ulkomaalaisia, ja kun mä oon haastatellut tässä paljon ulkomaalaisia ystäviä, itse on ollut huostassa, ja sieltä mä oon saanut tosi hyviä ystäviä. Ja ulkomaalaiset, kaikki ne oli sitä mieltä, että se tulkki on yksi niin kuin iso este, koska ihminen ei voi kertoa niitä kaikkia asioita ja avautua, ja kertoo niitä kaikki huolia, jos sä tunnet sen tulkin ja sä et voi luottaa, jos se on niin kuin joku läheinen, perhetuttu, ketä sä näet koko ajan niin kuin vapaa-ajalla. Koska ihan kokemuksesta kerron, että ne tulkit, ketä niin kuin meidän perhettä on niin kuin ollut meidän asioissa mukana, niin me tunnetaan ne kaikki. Ja se on tosi vaikea kertoa huolista heille ja kaikista asioista, koska monet asiat jäi sydämeen, mitä ei voinut heille kertoa. Et se oli tosi vaikeet, ja mä tiedän myös tilanteita, missä sitä vaitiolovelvollisuutta on rikottu. Niitä asioita on kerrottu eteenpäin. Et se on ollut tosi vaikeeta. Et tässä oli ne tärkeimmät asiat, ja olisi tosi kiva, jos näitä voisi jollain tavalla kehittää, koska nämä ei ole mahdotonta niin kuin kehittää. Nämä oli tosi tärkeitä asioita. Oltiin kaikki samaa mieltä. Joo. Ei mulla muuta. Onks kysyttävää? Kysykää vaan. Joo. Joo, kiitos, kun tulit tänne meidän kanssa mukaan. Mä haluaisin käyttää tämän tilaisuuden, kun sä nyt oot siinä, ehkä olette keskustellut kavereiden kanssa, että mitä pitäisi tehdä ylipäätään niin kuin sosiaalityön ja lastensuojelun tai niin kuin meidän auttavien tahojen siinä, että meitä olisi helpompi lähestyä ihan yleisesti, että jos nuorella on joku asia, joka painaa, sit pitäisi päästä jonnekin puhumaan, mitä meidän tarvitsisi tehdä, mikä olisi semmoinen hyvä, tavallaan iso kysymys, sä et ehkä nyt edes keksi, mutta niin kuin, tulkaa kertomaan, jos te nyt tuu mieleen. Mutta tämä ainakin itse askarruttaa tosi paljon, uskon meitä kaikkia. Mä uskon. Siis mulla on ollut ystäviä. Itse on ollut aika yhteistyöhaluinen ja kykyinen heidän kanssa. On ollut myös ystäviä, jotka ei ole ollut valmis tekemään sitä yhteistyötä. Mutta se on johtunut siitä, kun on ollut niitä mun niin kuin ammattilaisia, jotka niin kuin, on mennyt vaan kauemmas jollain tavalla, että ne on tehnyt sellaisia asioita, niin kuin, että ne asiakkaat, ne nuoret on mennyt vaan kauemmas, ja sitten kun sitä luottamusta on rikottu, ja just se, että jos he toivoo jotain, jos se kuulostaa järkevältä, jota on mahdollista toteuttaa, niin sitten kannattaa toteuttaa. Sitten saadaan vaan luottamusta, ja he luottaa vain enemmän ja tulee lähestymään, jollei se lähesty heti ekalla kerralla, niin sitten vaan seuraava kerta, ja se, että viettää heidän kanssa sitä vapaa-aikaa, että sitten näyttää sen luottamuksen. Itse kaverikin kertoo, että ei koko ajan niitä palavereita. Et se oli tosi ihanaa, kun he meni lastenkodissa retkelle, ihan pienelle retkelle,
tai lomalle jonnekin muualle. Ja siinä sai niinku oikeasti viettiä sitä vapaa-aikaa heidän kanssa. Että ei ollut vaan palavereita. Sitten hän sai niinku, hän oli kanssa semmoinen, hän ei tehnyt yhteistyötä. Mutta sitten kun he meni retkelle ja vähän lomaili ja vietti yhdessä aikaa, sitten hän luotti enemmän ja enemmän ja teki enemmän sitä yhteistyötä heidän kanssa. Et, ja sitten se kaveri vaan sanoi, että se on tosi kiusallista, kun on palavereita, kun on paljon ihmisiä siinä ympärillä. Sitten ei tietenkään, kun kaikki on siinä ympärillä ja monet tahot, sitten he kysyvät, mitä kuuluu. Niin ei siinä oikeasti kerro, mitä kuuluu. Että se, että sä oot kahdestaan sen nuoren kanssa ja vietät sen kanssa aikaa, niin silloin sä saat luottamuksen hänen kanssa ja hän pystyy oikeasti kertoa, mitä hänellä kuuluu. Kyllä se on tosi vaikea kertoa vain yhtäkkiä, että mulla kuuluu huonoa, jos siinä on kaikki tahot. Se on vaikeet. Joo. Itse muistella nuoruutta ja ajattelen, että silloin oli kovin merkityksellistä se oma kaveriporukka ja se oli se, minkä kanssa asioita jaettiin ja puhutaan paljon vertaisryhmistä aikuisten kohdalla etenkin, mutta ajatteleksä, että olisiko sillä puolella mitään kehittämistä, että voisi enemmän niin kuin nuoret keskenään saattaa yhteen keskustelemaan asioista, voisiko sitä kehittää, millä yhtäkkiä ajattelet porukoissa? Joo. No siis esim. Se kokemusasiantuntija, niin mä tiedän, että täällä ymmärretään niitä asioita, mutta sitten se nuori, joka ei tee sitä yhteistyötä, niin se luulee, että ei ymmärretä. Mutta jos on joku kokemusasiantuntija, mun ikäinen, niin ja jos hän menee sanomaan, että hei, mulla on ollut ihan sama fiilis, mulla on ollut samanlaista. Ja se on myös niin kokemusasiantuntija kuin töissä, että se voi auttaa sitä työporukkaa, niin siinä tehdään, hän alkaa avautumaan sulle tosi paljon. Et, kyllä mieluummin he tekevät yhteistyötä nuoren kanssa ja kokemusasiantuntijan kanssa. Ja tekee silloin enemmän yhteistyötä, kun sä vaan kerrot omista huolista. Jos vaan sanoo, että hei, että se on sosiaalityöntekijä, sitten tulee ihan erilainen käsitys, vaikkei se niin ole. Mutta jos sä kerrot, että sä oot kokemusasiantuntija ja sä oot nuori, silloin ne on enemmän yhteistyössä. Että se olisi tosi hyvä. Onko muuta kysyttävää? Toiset aplodit. Kiitos.